hyvää työtä kaikki. Me ollaan voitettu, ainakin melkein vai mitä Josh? Viimeinen alus lähtee pakoon, mutta muut ammuttiin alas. Pormestari kutsuu kaikki kokoukseen, nähdään siellä Jimmy. Okay, no sinne se viimeinen meneekin. Mutta toisaalta nämä kaikki muut, jotka putos vähän sinne sun tänne. Ja niin kuin mä sanoinkin, niin tää yksi tippu tähän. Onneksi tuo me kaikki kerättiin pois täältä ja juostiin nyt takaisin ampumaan vielä tuota viimeistä, mutta ei me sitä oikein enää saada. Kiinni. Mutta tosiaan tää niinku lätsähti vaan tähän keskelle siltaa tää yksi alus ja tonne uppos yksi ja tohon iskeytyi toinen ja kolmas tonne. Niin ja yksi lensi suoraan tää silla ali ja pumps suoraan tohon kallioon. Rikko vähän jäätä tosta ympäriltä. Mut tosiaan, niinku Josh sano, niin nähdään kokouksessa. Mikä päivä nyt ees on? No nyt me on ainakin saatu selvitetty, niinku... Mä en muuta pitkään aikaa puhunut teille näistä, niinku ihan vaan asioista. Siis... Mähän tulin tänne se yhden kirjan takia. Otetaan nyt tämmönen eri käppi. Eli uudelleen kertaus, niinku asioiden kertaaminen, että mitä tässä on tapahtunut. Eli mulle lähetettiin se kirja täältä. Mä oon nyt selvittänyt, mikä se kirja ja asia oli. Ja mä oon auttamassa siinä asiassa, missä mua pyydettiinkin auttamaan. Ja mun mielestä on ollut ihan silleen hyvä reissu. Että on onnistunut kaikessa. Ah, moi Jenny. Jaa. Sillä ei oikein oo mitään asiaa, ei sitten. Postimies, mulla oli tuo asia sulle. Mun pitäis kysyä sult tosta toi postikristallista. Siitä mistä toi... Tää mulle siis tää poromestari kertoi. Postikristalli lähettää mitä tahansa minne tahansa. Niin mä vähän ajattelinkin silleen se taisi sanoa. Tonttu poika, älä nyt tuijota pikkulästä. Mitäs skill muuta kuuluu? Sä voitit kaikki sudet. Wow! Näin, en mä yksin, hei. Kyllä siinä oli koko tonttuarmeija mukana ja... Pystyi edelleen näkemään skidin tosta. Vaikka toi oli edessä, koska se on niin laiha. Voi piparkakku mies. Mitäs Ava? Moi Ava. Tää on tosiaan se postisäkki, mihin näillä tulee kaikki posti. Täällä sisällä me pidetään se kokous postikristallin kanssa. Moi kaikkien, kai mä oon myöhässä. Josh, missä välissä juoksit mohi? No jaa, ei se mitään. Toi... isoisä näyttää siltä, että se meinaa puhua ensin. Se oli vasta ensimmäinen aalto. Lisää varmasti tulossa pian. Ala, miksi sä istut siellä nurkassa? Jos haluamme selviytyä seuraavasta aallosta susia, tarvitsemme lisää tulivoimaa. Sun kuplassa on niin piilossa tää säkin sisällä, tai tos... No, säkissä. Mun täytyy lukea tosta chatista. No jaa. Mitä sä sanoit? Jos haluamme selviytyä seuraavasta aallosta susia, tarvitsemme lisää tulivoimaa. Niin. Jossi, sä oot tonttujen komentajana nyt ollut siellä, että mitä sä sanot tähän? Kerätään lisää tonttuja. Niin, hyvä ehdotus. Mitäs teknikko sanoo? Tarkennetaan lisää tykkiä. Maari, mitä sä täältä et? Voisiko tämän hoitaa rauhanomaisesti? No niin, just ton takia mä ajattelin, että sun ei pitäisi olla täällä ton sotasuunnittelupaikka. Toi... Mr. Winters ei sanonut mitään. Se ei kauheasti puhu yleensä. Paitsi nyt? Oho, sieltä tuli pitkää tekstiä. Ei, meillä ei ole tarpeeksi mitään uuteen puolustukseen. Jimmy, anteeksi kun epäilin sinua. Hoidit suurimman osan puolustuksesta. Jos meillä olisi enemmän kaltaisia, sit tämä ei olisi ongelma eikä mikään. No siitä mun piti itse asiassa tässä kokouksessa mainitakin, että mulla on suunnitelma. Repussani. Vois järjestää reppua vähän. Mistä vaikka toi tohon? Mulla on suunnitelma. Millainen suunnitelma? Kysyi poromestari. Sellainen suunnitelma, joka on oikeastaan tarkoitettu eräälle komentajalle. Zap, sanoi kristalli, kun imaisi suunnitelmat. Tän suunnitelman puolikkaan itse asiassa, koska toinen puolikas suunnitelma, mä kerron sen teille. Te ei tarvitse tietää tuota toista puolikasta.
Luottakaa muuhun, kaikki tulee menemään hyvin. Noniin, kuunnelkaas.